oikeeseen, koska... Mä oon ainakin täällä. Onko se täällä? Ei vitsi, mä menin väärään, koska mä painoin sitä niinku toinen siihen. Voi vittu. Sä nyt lähtee sieltä. Mä aloitin jo. Lol. Me ei päästä samaan. Mikä? Maa. Mitä? Joo, oota. Näkyykö sulla 1861? Joo, mennään siihen. Joo, mä menin jo. Juu, mäkin oon täällä. No niin, nyt me päästiin samaan. Hyvä, hyvä. Okei, eli tän pelin nimi on... Mikä tiimi? B. Okay. Tän pelin nimi on Bullet Party. Tää on aika suosittu ehkä. Oikeastaan, en mä tiedä. En mäkään. Mut juu, tää on tämmönen pikkupeli. Nyt on yksi Hei, sä menit toiselle puolelle. Ei kun et olekaan. Mä otan tää. Tää on parhaana se. Ei! Mikä? Apua. Mitä? Onks tää suomalainen? Putura. Kuulostaa suomalaiselta. En usko. Kuulostaa. Ajan. En mä usko. Apua! Minut räiskattiin. Nää grafiikat on niin parhaat. Häh? En oo tottunut tohon puoleen. Kun mä synnyn tällä puolella, niin mä en oo tottunut. Juu. Odota! En koskaan. Huorea, odotat. Hei, mennään sinne ihan saleen sinne kämppään tonne ylös. Joo. Vähän trollataan meidän vastustajia. Jos ne ei tappaa sua. Ei, mä oon jo täällä ylhäällä. Ja meitä toiselle puolelle. Toi kuulostaa suomalaiselta. Hei, joku on yli rajojen. Joku on tuo rajojen ulkopuolella. Ai joo. Osu! Täällä on liikaa huoria. Niin on muuten. Mä en osu mihinkään. Mikä lakipikki iski? Apua. Mainokset, mä vihaan teitä. What? Hei. Tapu. Sammuko? Ei. Ai aina, mä luulin. Tapu. Ajaa tuolla noin. Se vissiin kiipeä tässä nyt läjärnästä. Oota. Kuka? En mä pääs. Kuka yrittää mitään? Ei vaan toi yksi tuolla rajojen ulkopuolella. Kun mä näin Niin. Se glitsaa sin. Niin. Take the RPG. Vois heittää granaatit tonne. No, kiva. Sä oot vaan tappanut siellä näitä jätkiä. Niin, en oo tappanut mut. Ai jaa, nyt sä vissiin tiedät miten ne menee tuosta osapuolella. No. En mä osaa selittää, mutta ne kiipeät on yhden kiven kautta. Ei kun niin joo, totta. Siis en mä tarkoita noita isoja vaan jostain. Joo joo. En mä tiedä. Mä näen sut huorea. Se kai ollaan samalla puolella. Ai jaa. Okei.
Mä oon kuollut vaan yhden kerran. Mä lähin. Kui? En mä tiedä. Siis kuvaatko se edelleen? Kuvaan. Mut juu, tämmöstä tää on tää Bullet Party. Ei vitsi, onko se? Juu. Täällä on joku ruotsalainen, joka lähti. Mut näkyllään seuraavissa videoissa. Se oli Viltsu ja moro.